Dabba-dabba-doo-da-da. Mä oon kehitellyt sulle sitä kaupunkiautoa. Jaha. Mä ajattelin, että jos ottais vaikka rakentelemassa tätä. Minä löysin tätä katulojasta. Kyllä se vaan mulle passaa. Tule sörsessä. Sulle ei oo jätkä muuta mitään mitään. Onko herrat nähnyt arabia täällä? Nyt tätä olla herra nauttinut liikaa näitä mallasjuomia, että voitteko poistua tästä meidän alueelta, että tämä on Sörselin ja Hartikaisen. Sitä mikä? Jumalauta. Siis, tämä on kaiken huippu, joku rapulassa aukoo vielä. Kuule, sä et mun kavereen yhtään siinä vinoilleen, saatana. Jätkä hei Sörselin ja mitä helvettiä, saatana? Mitä verkkäri? Ei tiiä, että se uskoo. Että mitä sä... Viehtelee keljuilla! Kyllä tämä nyt on aivan liian pitkällä! Älä nyt alas! Mitä? Mitä tuli? Kato nyt! Ai ette... Kyllä kypiöt... Tällä viikolla jää... Spenee spenit... Mitä, mutta...